Olen luonnollisesti tyytyväinen Yhdysvaltain nykyiseen presidenttiin. Tai no siis oikeastaan en ole tyytyväinen siihen, kuka on Yhdysvaltain presidentti. Olen tyytyväinen siitä, kuka ei ole Yhdysvaltain presidentti. Mutta ei se elämä silti ole mitään kulttuurimarksistista auvoa. Jotkin asiat ovat tällä hetkellä huomattavasti vaikeampia tämän uuden presidentin vallan alla ainakin mieleeni tulee hänen nimensä. Se kuulema pitäisi lausua jotakuinkin siten, että Biden. Mutta minun suomenkielinen intuitioni joka kerran kun minä näen hänen nimensä kirjoitettuna, käskee minun lausumaan sen Bideen. Sellainen mahtaa olla kylmä suihku vasten kasvoja tai jotain muuta paikkaa.